Aivan Tuusulan Metsänkuninkaan läheisyydessä on yhteisöllisen asuinalueen sydän, hoivatilojen toteuttama toiveiden kortteli, johon Norlandia tuo uuden ja ainutlaatuisen Norlandia yhdessä -konseptin. Yhdistämällä päiväkodin ja ikäihmisten hoivan sekä palveluasumisen, toiveiden kortteli luo mahdollisuuksia sukupolvien välisiin kohtaamisiin. Korttelin keskiössä myös haukutaan kaikki vierailijat, sillä korttelissa toimii Norlandian ensimmäinen koirapäiväkoti. Toiminnallinen yhteispiha sekä monipuoliset yhteistilat kokoavat korttelin eri-ikäiset asukkaat, vierailijat, henkilökunnan ja päiväkotilapset aktiiviseen arkeen yhdessä. Palvelukorttelissa on koko naapurustoa varten delikahvila, jossa voi kahvitella kaverin kanssa tai napata iltaruuat mukaan samalla kun hakee lapsen hoidosta. Toiveiden korttelista löytyy siis kaikki perheen palvelut saman katon alta, vauvasta vaariin ja koiraan asti.